No. Pitäisikö sinun välillä tehdä mankivideoita? No ihan totta puhut. Tai jo mulla jostakin kone tohon mankkiin, niin voidaan tehdä videota. Hyvä on. Kiitos. Ole hyvä. No, pitemmittä puhetta. Tässä on 190 Chongqengin kone, 5-vaihteinen, tosiaan 2 venttiili, mutta asiaan tulee tulevaisuudessa muutos. Tulisi 212 ja 4 kansi. Mutta pitemmittä puhetta, niin istutetaan nyt eka manki tähän koneelle ja katsotaan sitten kun saadaan tämä koko paska hajotettua, niin sitten voidaan itkeä tilata 212 ja 4. Potilas, mihin laitetaan tuo tekniikka. Tässä on aina kodika taas, niin päästään työn makuun. No joo, vähän backstorya. Mulla tuli semmonen mielijohde, että mä haluan kumminkin tehdä joku semmosen mankin, mikä poikkeaa massasta. No joo, punaamusta, mutta mä rupesin ehtiin 190 konetta. Haaveena oli kyllä heti 212, mutta niitä ei vaan löytänyt ja Jyväskylässä oli yksi, mutta myyjä oli niinkin hauska, että ei osaa kahtoa edes viestejä. Eikä ole puhelinnumeroa, niin koetapa sitten semmoselle saada kauppoja hietottua. Mä en tiedä nyt moni huuta, että miksei vaan suoraan Daytona, no ei tälle budjetille. Ja toinen, että mä oon ainakin kuullut, että Daytona ja Chongqengin koneet valmistettaisiin samalla tehtaalla, voin olla päätässä, mutta näin mulle on väitetty. Ei siinä, niin nostetaanpa monkkeesi tuohon. Se on iso askel. Ja se näyttää meneekö jytkylle tuo kone tässä. Mä kohta esittelen mitä muutakin vaan tässä tuli mukana. Käytetään takaisin taas kilapooliset. Pitäisikö tääkin tehdä niinku jotkut tässä, että kääntää manki aivan väärinpäin. Nähdään nyt semmosenkin videon jossakin. Oho, olipa hyvä kun ei osannut edes kääntää kamerassa. Sinnehän se istuu. Mä luulen, että mä saan soittaa meikäläisen ATK ja sähköinsinööri Jimin paikalle. Alkaa noita sähköjä laittamaan. Koska mä oon se jätkä, joka laittaa vätriä ja loput maihin. Savu helvettyä taas pistää liitoksen. Tässä tosiaan tuli tämmönen sähkösetti mukana. Katsotaan, ootteko te vanhan kansan mankiväkiä. Tuo ei passa edes tähän tämän koneen kanssa. Pitää tilata pitkin vaiheita ainakin. No valot käyvät, että valot. Sähöt. Sähöt käyvät läpi kanssa. Kahto, että en tiedä. No vilikut ainakin lähtee samaan tien. Niitä ei kukaan käytä mankissa. Äpäinen kiussa. Uskokaa tai älkää, mutta mennään sumpujatsuun. Nyt mennään liian pitkälle. Tuli vaan 38. Pitää kyllä, mulla on muuten hyvät kengät. Tää sitten, katsotaanpa talvella, mitä kaikkea tähän tulee tilailua lisää. Mä vois jonkun NS-teemamankin tästä tehdä. Koska näitä punamustia tosiaan, niin näitä kyllä löytyy. Että se ei oo mikään harvinainen värilis, eikä nyt mikään hienoinkaan manki, mitä mä oon nähnyt punamustia. Että
Niitähän nyt joka toisella jätkellä on melkeinpä. Otetaanpa etuoksukin. Tässä sen näkemalla epäilee oikeesti, että mulla on jonkin sortin ADHD. Sitten levyjä. Tää voi kyllä olla aika suhteellisen lyhyt video, mä veittään, koska ei saa mitenkään mahdottomasti tässä aikaiseksi. Muuta kuin että ollaan kekeitä aika meille moottori ja sitä nyt täällä istutetaan tänne paikalle. Ollaan lipan tuossa tankkia jo vähän paikalleen kanssa. Mä oon vähän hätäheikki, mutta minkäs teet? Ja tässä me voidaan tänne jopa ehkä ilmata etujatsokin. Se olisi aika jepa. Se olisi aika jepa. Täällä mä vaan yöllä yksin tallilla kätkeen. Aikainen aamu mullakin. En 2 tuntia kun nukkuu, niin se soittaa mulle. Elikkä tervetuloa yrittäjäelämään. Tää joko menee niin vihkoon kun voi, tai sitten tää jopa voi onnistua. Ihonpesuskausa, mulla on majoneesi. Mikä homma? Mä oon tässä jo vähän Jonnin Tomin tässä kumppanilla. Voi se kyllä tänäänkin olla paskana, koska ei olisi ekaa kertaa kun mulla tulee Kiina näitä pääsviintäreitä, mistä siitäkin on kokemusta. Joo, ei ne sovi. Se ottaa lohkoon kiinni. Elikkä meidän pitää vielä käydä jalakata pitkin ehtimässä. Kuinka vituusti tässä voi olla? Joo, on. Se on hyvä. Vähän vaikuttaa, että kone voi ollakin ihan toimiva. Tankki pois. Sitten kokeilles jalakatappi numero 2. No ei maa. Ei ois paljosta kiinni. Joo. Nyt majoituttaa tämä niin paljon. Oi oi. No mä nyt kun tässä pähkäilen, niin samalla silippoon tämän kaasukapula. Käyttääkö oikeesti joku vakiotuppeja? Totta kai niinku papiskoissa ja tämmöisissä se on ihan jees, mutta niinku jos sä oikeesti tuunaat ja ylipäätään ajelet mopollas, niin mä sanon, että näillä ei tee mitään muuta kuin pahan mielen. Ui. Koettakaapa tehdä samaa temppua autolla. Ovia ei edes avattu ja sain käännettyä. No niin. Uusi päivä, uudet kujet ja nyt tulee vähän niinku apuvoimia tämänkin kamppeen kanssa. Näitten sähköjen. Siksi paikalle kutsutaan lajitoveri. Toinen 190 manki. Jos siitä saisi vähän osviittaa. Tiedätte kyllä kenen manki. Te näette sen nyt. Mitä? Aika jonnelti. Niin. Tai siis tämä niinkö vanhan Jonnen toiminta jo niinkö laittaa mopoauton kyytiin. Mitäkin niin? Oliko nää sitten? No, ne on sen. Se. Vitu APC. Käytettekö tätä kyllä juotia? Tinnesi. No joo, vaikuttaa, että tuo akku oli kuollut. Se ei lähde lattaamaan edes akkulatuutilla niin. Kokeillaanpa toisella akulla. Oho. Hetkonen. Oikein tämä nyt toimii. Ui päskä. Tää! Mä en oo sähkömies. Jos ei oo tullut vielä selväksi. Tekeekö se silti jos? Se mitäpä se vittua vaikuttaa. Sillä ei oo mitään vaikutusta. Ei tietenkään ole. Oletko sinä aivan peliä? Olethan sinä.
Ui peske. Kohta pallaa koko talli. Ehkä me ei kosketa tähän sen enempää, vaan odotellaan, että joku minua viisaampi mies tulee katsomaan ton statusin toimivuuden. Mä oon käytännössä sähköhommissa, sen mä myönnän itekin. Koska mä oon just se jätkä, kun lyö vätsiä ja loput maihin. Niin ja kiitokset vieläkin Viholle. Jos katsot tätä videota, olen iloinen, että kävit asentamassa mulle nää sähöt. Mutta mä kiitän ja kuittaan videon tähän. Me taas tullaan tulevaisuudessa näkemään lisää tätä mankia 190cc. Talvella toivon mukaan rakennetaan 212 manki. Mutta kiitos teille, moikka! Mutta ei kai ikinä taida aikuiseksi olla, enkä sitä halua. Mä vain tahdon pitää hauskaa, mä en kai ikinä taida aikuiseksi kasvaa, enkä sitä halua. Mä vain kuljen pilket silmäkulmassa. Ei ne sutta, homo!